Suomi juhlii 100-vuotissyntymäpäiviä, niin miten tämä näkyy SF Karavaanarien vuodessa? Sehän näkyy ihan kaikilla tasoilla. Jo meidän sloganimme tälle vuodelle tehdään yhdessä. Sisältää sen 100-vuotisen juhlan, sen yhdessä tekemisen riemun, mitä Suomen kansa on aina halunnut ja haluaa jatkaa. Ja meillä on tiettyjä tapahtumia, jotka tukevat tätä 100-vuotisjuhlaa. Jokainen yhdistys järjestää omilla alueillaan pienimuotoisia juhlia ja kyllä me ihan täydessä hengessä olemme mukana. Eli periaatteessa ihan kuka tahansa voi osallistua tuohon juhlahumuun? No ilman muuta ja toivottavaa olisikin, että kaikki suomalaiset olisivat mukana juhlimassa Suomen 100 vuotta. Seuraavaa menee aika kauan aikaa. Mitä konkreettisia tapahtumia teillä on tänä vuonna? No meillä on lanseerattu aivan uusi tapahtuma Kokemäelle, joka on pohjoismaisten päivien jatkumo sillä tavalla, että olemme saaneet avattua sen kaikille karavaanareille maailmassa avoimeksi ja sitä kautta pyrimme saamaan Suomeen lisää matkailijoita ja on nimeltä Nordic Rally. Miten sitten jäseneksi pääsee? No tänä ihmeisenä aikana, kun internet on olemassa, niin sieltä karavaanarit.fi-sivuston kautta aivan kivuttomasti, eikä vaadi mitään omaa kalustoa, kunhan on niin kuin leiritämatkailu mukainen henkilö ja haluaa olla hyvässä porukassa mukana, niin tervetuloa. Mitä hyötyä tuosta jäsenyydestä on? Ensinnäkin meillä on valtava hyvä lehti ja paljon etuisuuksia. Muun muassa nyt Eurooppaan menevän kannattaa liittyä meidän jäseneksi, koska meidän kautta saa parhaat alennukset laivamatkoista. Eli äkkiä hankkiutumaan jäseneksi. Se olisi mieluummin toivottavaa.